Moi! Aika tosi iloinen tervehdys. Noin. Ostoksia matkuksesta ja Ikeasta. Ei kyllä matkuksesta ollenkaan. Vain Ikeasta. No, kumminkin. Ostin laatikoita. Täällä on rasvoja. Täällä on kyllä lumivärejä. Niin. Täällä on mun luomivärit ja poskipunat ja täällä on rasvoja. Tää sisäosa on semmonen hieno. Jos mä saan tän yhdellä kädellä auki. Miten mä tätä oikein avaan? Joo, en rupea avaamaan. Tässä mustassa laatikossa on noita pro-markkereita. Ja täällä on tommosia esimerkiksi purkkeja, tämmösiä hiusjuttuja ja tälleen. Sitten nostin kehyksiä valokuviini. Nyt ja. Sitten tämmösen ihanan herätyskellon, joka herättää mut joskus. Mut joo. Eli joo. Mä menen kohta suihkuun. Oho, sepä oli läheltä. Mut joo, mä menen kohta suihkuun ja silleen. Huomenna tulee jotain videoa. Voin sanoa sen. Kait jotain maideen tapaista tai en tiedä. En ikinä kato kameraan, mulla on se ongelma. Anteeksi paljon, jos mä en kato kameraan, koska se tuntuu tyhmältä, se näyttää pelottualta tuo kamera. Mut joo. Nähdään joskus. Huomenna ainakin. Moikka!